pääsee tässä lohkossa voittamaan. G-lohko, Hapoel, Nikosia ja Atlantti tuo pikkuseuran, lainausmerkeissä pikkuseuran Hapoelin lohko voittaa, sellaista uskoa, että jonain päivänä vielä aika suoraan. Se antaa meidän pitää Suomessa uskoa, että me pystytään tällaiseen yllätykseen, niin kuin kyproslaiset ovat nyt. Se on iso kukkimutarina, niin kuin Juha sanoi, ja on mielenkiintoista nähdä, miten tehdään jatkossa. Niin ja toinen juttu samasta lohkosta, että samalla levelsasteella Pietari Zenit menee jatkoon. Nämä molemmat on sellaisia asioita, jotka meidän pitää ottaa omaksi plussaan. Juhata viimeisen sanan kotinoksaan. Antti nosti Barcelona, Milan, Bayern München. Siinä ne ovat ne kolme kovita kyllä. Kyllähän Real ja niin kuin vahva ote jatkuu edelleen. Siellä on pikkusen jäljellä. Ja sitten tulee Selvä. Kiitos Juha. Kiitos Antti. Mielenkiintoinen jalkapalloilta taas kerran takana. Tänä iltana vielä kooste 00.20 illan otteluista ja torstai-aamuna sitten ruutuun tai nettipuolella näkyy sen, mitä huomisiltana tapahtuu. Mestarien liiga jatkuu Ylen TV2 helmikuulla, kun siirrytään pudotuspelivaiheeseen, mutta nyt tämän osalta kiitokset teille katsojille. Oikein paljon kiitoksia itsenäisyyttä.